Varras. Peltsa. Monesti suurilla seikkailuilla on jokin päämäärä. Tavoite, jota kohti pyrkiä. Ja aivan yhtä monesti tuon päämäärän saavutettua huomataan, että ei se ollut se päämäärän saavuttaminen, mikä oli tärkeintä, vaan se matka, joka sinne kuljettiin. Niinpä otimme päämääräksemme juuri tuon matkan itsessään, kuljettuna ystävien kanssa. Yes. On kuitenkin vaikea suunnitella vaellusta ilman kohdetta, joten Varras, Peltsa. 2 viikkoa talvisia maisemia, hiihtoa, leirielämää, ehkä vähän seikkailuakin. Mutta ennen kaikkea 2 viikkoa yhdessä ystävien kanssa kuljettua matkaa, vailla oikeaa päämäärää. Mutta jos joku kysyy, niin Varras, Peltsa. Mulla on Larin auton avain. Testasit sä, että se meni lukkoon? Kokonaan poikki. Ei, mutta eikö siellä joku sisällä joku sellainen naru? Retki niinku jotenkin vastustaa. Kato siitä, se on poikki. Pääsit käyttämään? Pääsi käyttämään ja heti alkuun. Teippi tietysti voisi olla kans hyvä. Ja laitetaan tähän ja teippi. Niin. Kato. Tää oli suorastaan luojan lykkäyttäminen. Vastoinkäymiset tekee seikkailusta seikkailu. Et muuten ne on vaan retkiä. Me muistetaan tää mäki siitä, että sulla meni tuo aisa poikki. Jos se olisi mennyt poikki, niin me oltais muistettu koko mäkeä. En tässä ehtinyt oikein kunnon lähteä, kun ensimmäinen lasku ja Eerolla aisa poikki ja heti päästiin korjailemaan. Eiköhän se tolla kestä, ja 2 viikoksi ollaan nyt tultu tänne Kilpisjärvelle ja lähdetään tästä suuntaamaan tuonne Ruotsin ja Norjan puolelle Varras, Peltsa. Ja ei olla ihan tarkkaan suunniteltu tätä reittiä, että varmaan pidetään aika paljon välipäiviä ja osa porukasta laskee ja sitten osa porukasta varmaan lukee ja syö karkkia, sillä aika huikea sää. Eilen ajettiin tänne niinku tihkusateessa ja oltiin vasta ihan iltamyöhään, niin päätettiin sitten olla tommosessa mökissä yötä ja lähteä tähän aamuun, niin oli aika hyvä päätös, kun nyt päästiin tällaisiin ihan uskomattomiin keleihin sitten starttaamaan tää meidän retki. Meillä on täällä uusia vahvistuksia. Kasa ja... Mä oon Lari. Lari. Moi. Moi. Onks täällä kivaa? Tää on ihan sikakivaa. No mä voin pitää puheen. Tässä on olemme saapuneet tänne Kilpisjärvelle luonnon hellään huomaan. Alussa oli pari mutkaa, Eero Ahkio Aisaan mutkalla, mutta nyt se on suoristettu. Puoli päivää meni, kilometri edetty, mutta se oli vasta ensimmäinen kilometri monista. Kiva päästä vihdoin taas hiihtovaellukselle rakkaiden ystävien kanssa. Nostetaan sille maljaa. Skål! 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 Oli aika tiukkaa. Kuka on päättänyt ja miten, että se on just nimenomaan tällä tavalla merkattu tähän näin? Mä totean, ei tuo voi pitää paikkansa. 1897. Ei ole noin tommoset. Ei ole noin kirkkaita maaleja ollut silloin. Mutta nyt tää on ekologista niin valtiosta toiseen matkustamista. Tässä vaan suksilla ympyrää, niin valtio vaihtuu. Nyt on näillä niin 3 valtakunnan rajat, jos katsoo vähän ympärillä, niin näillä valtakunnillakin on vähän eroja. On Suomikin näin. Se on kutsuvampi ehkä vähän. Se on vähän tommonen, että kannattaako tonne mennä. Mennään katsomaan. Mennään kattoo, joo. Se voi kirjoittaa sit myöhemmin.
hamppari-illallinen. Lämpenemässä nämä jäätyneet sämpylät. Tämmönen hapankaali satai. Mut se ei saa nyt jäädä vielä tonne. Tää oli tämmöstä valmista hapankaalikimchiä. Sitten mä sekoitin sinne maapähkinävoita ja srirachaa ja soijakastiketta. Ja nyt se on vähän niinku sit se samalla tämmönen tahna ja sitten tommonen hapan täyte. Aikamoinen Noin. purilainen. Ihan vähän kaaleojäistä, mutta muuten kyllä aika täydellinen. Siis tää on aivan ihana. Nyt on kyllä tunnelmaa. Kamat toimii ihan oikeesti, vaikka ei se näytä siltä. Sulla oli joku ajatus huomiselle. Onhan pakkaa mun kamoja vielä paremmin, se oli majoitus. Mä ajattelin laittaa ne sinne sisäpuolelle. Onko se ulkopuolella? Mites ensimmäinen yö suju? No se oli vähän semmoista hakemista vielä, että ihan onnistunut säätää täyttöastetta ja tyynyn tiukkuutta kohdilleen, mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa varmaan muistuu. Muutama yö valvoo, niin kyllä sit jossain vaiheessa väsyttää niin paljon, että nukkuu hyvin. Joo, sitten ei jossain vaiheessa aina vaihtoehtoja. Muistaa, että miten sä lait. Tarviks esiin? Marko saa olennainen osa tätä. Sitten vielä vasemmalla jalalla varmaan. Eilen kun mentiin Järvijäätä, niin mä olin yllättynyt, kuinka kevyeltä tuo kulkko tuntui. Sitten kun tuli heti eka ylämäki, niin sit sen huomasi. Niin, tossa nyt kuulemma, mä en oo kattonut karttaa, mutta 200 metriä nousuu. Niin... Joo. Eiköhän tää takki lähde pois päältä. Joo, luulen. Toi voi olla banaanimuotoinen tai mahti. Se oli semmonen monttu, siihen se kaatui. Kävi niin kuin sä lupasit, vaikka sä menit suoraan. On kyllä nättiä tällaista metsän ylämäkeä mennä. Sopivan loiva, mutta kuitenkin silleen fyysisesti rankka. Kehollista rasitusta parhaimmillaan. Tänään olisi tarkoitus mennä tonne lähelle Barrasta ja ehkä siinä pitää joku välipäivä ja katsoa mihin asti päästään. Että tästä on joku 12-14 kilsaa sinne. Niin. Mutta aika hyvä hankikanta täällä on, niin vaikka on ihan maaliskuun alku vasta. Niin. Tää kato tuhmeliini aina täällä valkkaa omat reikänsä. Mutta matka on vasta alussa, niin tässä on vähän tämmöistä kesyttämistä vielä. Noniin, tuohon. Tänne. Noniin. Aika tiukka nousu. Se oli kyllä tiukka. Kyllä se meni.
mun takki. Tässä päällä. Joo, sama kuin sun takki. Mistä se on tehty? Missä se on tehty? Missä? Joo. Mikä se vastaus on? Suomi on ollut sillä kehitysmaa vielä se. Ei tehdä mitään. Joku sä jättää? Ei varmaan. En mäkään ottanut. Mä vaan enteilin. No ei, mä menin mappaamaan vähän. Siis ihan törky se hyvä juoma. No. Skål. Eli toiveikas talvi. Ei tää muuten tuu menee. Joo. Tää ei ehkä ihan optimaalista. Voit nyt jo kääntää ehkä. Kun ei toi heti käänny. Tän ahkion ominaisuuksia ei kuulu kääntymään. Ai sieltä tulee Eeran ahkio. Markuksen vetämänä. No se kun kaikki pitää tehdä yksin. Epäilen, että sä vedät vaan Eero-ahtia, kun minunkin ahti on tehty. Miksi vedän minunkin ahtia? Sä oot vielä pyytänyt. Ei vitsi. Mä olisin tiennyt. Mä oon ollut partiossa ja siellä meillä oli aina tapana laulaa yhdessä ja se oli mun mielestä tosi mukavaa. Niinkö? Onhan se aika klassinen kyllä. Hei ystävä pyyhi kyynelee, aivan turhaan niitä teet. Minä mandoliinin rinkan päällä saan kulkemaan. Se on Reebok or Nike. Se on Reebok or Nike. Sitten niillä menee joku 10 sekuntia. Sitten laittaa, onko se tää? Is this the rhythm of the night? Se on Reebok or Nike. Voidaan leikkiä sellaista lapsuuden synttärilempileikkiä, jonka nimi oli Myrkkysieni. Lapsen silleen saa karkkia vaan synttäreillä, niin sit se on niinku silleen mahtava leikki. Laitetaan 15 karkkia tähän ja sitten yksi lähtee pois ja sitten muut valitsee sillä välin, että mikä niistä on myrkkysieni. Ja sitten se alkaa syödä niitä, kunnes tulee myrkkysieni ja sitten se saadaan syödä niitä. Ja se oli siinä. Mutta sitten se on sit hauskinta oli, kun joka tulee takaisin, se heti ottaa sen, joka on myrkkysieni. Mä rupean aina sanoa, että tehdään tähän vaan, tehdään vaan tähän. No tehdäänkö vaan tähän?
No tähän vaan. Eikä sä olet never think twice. Eikö näin? Sitten voi katsoa noin. Ja sitten jos haluaa katsoa aurinkoa, niin menee näin makaamaan, niin sit se paistaa siitä. Voiko se kuvitella, että me kaikki ollaan tolleen? No mä Se on vaan vedätty vaan hoslasta. vielä ennen brunssia, niin aloitellaan pienellä joogasessiolla. Syöpään kyntien vieressä kuljetetaan alas. Ja otetaan kädet suoraksi ylöspäin katsomaan koiraan ja kasvot hartioihin takalinjaan. Yes! Se oli siinä. Ihanaa. Maistuu. En saanut. Ei kun sain toiseen käteen. Hei, kuuntele vieras laulu tää, kun viini lämmittää. Mä räiske pohjan loimujen, tuisku viimatuulien. Kiivettiin tänne Barraksen sivuhuipulle tai matalimmalle pikkuhuipulle ja katsottiin, että se on ihan lähelle. Tää on tämmönen lyhyt päiväreissu, että ei oteta lounaita mukaan, päästään äkkiä lukea kirjaa sinne leiriin, mutta nyt alkaa niinku aurinko laskea ja Yep. joo, onneksi kaverit lainas niidenkin lounaista sitten. On aina välimatkat on yllättävän sit pitkiä kuitenkin. Oli meillä siis eväitä kuitenkin mukaan. Niin, eväitä pitää aina olla, mutta joo. Muut lähti jatkaa, että se näkyy tuolla taustalla ehkä tommosen pienenä pisteenä. Niin toi jotenkin 15-asteinen rinnekin tuntui tosi jyrkältä. No niin, jep, ei ois kyllä meistä laskijoista. Ei Ja sekin tuntui jo hirvittävältä.
Oli vissiin aika rankka reissu. Se oli kamalaa. Oli kamalaa. Piti olla lyhyt päiväretki ja ei oteta lounaita messiin. Ja kello on 6. Ei olla syöty lounasta. Aurinko on laskenut ja tultaisiko me jossain tässä, kun tossa on toi joki? Niin, toimista me ollaan nyt otettu vettäkin. Jep. Niin jos mietin, että jos huomenna menis, nousis tästä tänne, siinä tulee joku vajaa 200, no ehkä joku 150 metriä nousua. Ja sit jos yöpyisi tässä jossain ja pistäisi leirin pystyyn, laskettelijat vois käydä laskea näitä rinteitä. Tää voi olla aika siisti siis tää paikka. Niin. Tää kohtaa vähän tämmöinen, mistä tulee tää jyrkkää ja sitten toi joen avaa ilmeisesti noin reunat on kanssa jyrkät, niin se ei välttämättä ole talvikuljettava. Tai siis sillä ainakaan niinku Mitä tässä on? Täällä menee toiset vuoret. Okei. Tää on laakso. Oliko raikasta? Oli, mutta se oli sellaista lempeän raikasta. Ei se ole yhtään kylmä enää, piti ottaa tappahousut pois jo. Siirrytään tuohon Vältsää kohti. Katsotaan, jos pidetään toinen välipäivä sit siellä. Että meillä on ihan rento ja rauhallinen tahti tällä reissulla. Paljon välipäiviä ja paljon leirielämää. Älä mene liian lähelle, se on lippa siinä. Ai sä tuut hakuilla alas, näin. Pitääkö siinä laittaa jalka tälleen? Ei täältä kyllä kuulu mitään. Niin kuin tuossa tuuli ihan sikana. No, löytikö vettä? Ei ole vielä löytynyt. Tuolla Mikko vasta hajottaa tuollaista lumilippaa. Ei ole vielä päätetty, että mistä kohtaa kaivetaan. Joo. Mä en kuulu mitään. Niin kuin Mikko sanoi, että siellä kuuluu solinaa. Tuo kuulostaa vähän niin kuin koko ajan. Niin, mutta se kuuli sen viimeksi ja se oli kyllä oikeassa. Mä oon siis ihan 100 varma, että Mäkin kuulen lorinaa. Okei. Kyllä mäkin kuulen. 100 varma. Joo. Mä vaan pelkään, että siellä on sellainen
Vesiputous. Sä vapautat sieltä vaan. Sit se vaan räjähtää se paine ja sit toi täyttyy. Minuutin myöhemmin koko barra purkautuu. Puinunut tulivuori. Nyt kuuluu. Se vesi tulee. Se laittaa piippari. Kuuluisat viimeiset sanat. Pitäisikö sun laittaa piippari? En mä tiedä. Mennään kaivaa vesiputous esiin lumilipon alta. Tää on kestävä. Ei laiteta kypärää. Ei laiteta kypärää, ei laiteta piipparia. Molemmat löytyis. Rankaise sitä lippaa. Olan takaa. Tästä vähän niinku vasempaa vielä pitää. Mut se on parempi, ettei tarvi mennä ton alle ihan hirveästi, vaan ehkä, no tää nyt on vähän vähemmän. Onko se aika pakkautunutta? Mitä? Aika pakkautunutta lunta. On. Se on ollut siitä iät ja ajat. Lumi lentää. Lumi lentää jo. Haluan olla jäässä. Jäässä. Ei minä vaan tää niinku alusta. Niin totta, niitä lumiluolia ihan vaan kaiverretaan. Niitä kaiverretaan tommoseen lumeen just. Mikä on sun analyysi tilanteesta? No me aloitettiin vähän, tai mä aloitin vähän väärässä paikkaa. Tästä tuli kallio vastaan. Se kuulosti, tai silloin kun se lumi oli vielä tässä, niin se kuulosti tässä jossain voimakkaammalta, mutta nyt se kuuluu tuolla. Siis sä oot mennyt vaan jään läpi suoraan. No siis tästä kohtaa on ollut jäätä. Kuinka vakuuttunut sä oot, että sieltä löytyy vettä? Siis kyllä sieltä löytyy, se on eri asia, että saadaanko me siis. Että päästäänkö sinne asti? Niin. Kyllä tässä aika vaimea, ihan pienen lorina kuuluu kyllä. Otappa poika kirves käteen ja Katsotaan mätkimään. kumpi. Mitäs siinä syntyy? Mä oikein tiedätte, että ollaanko me tässä 1 päivä vai 2 päivää, niin tässä syntyy semmonen 1,5 vuorokauden tämmönen saniteettitila. Eli nyt tässä on rakennettu tää suojavalli tähän ja kaivettu vähän monttua ja sitten meillä on tapana on tietysti ollut sillä tavalla, että aletaan täyttää perältä. Eli tähän sitten mahtuu aina niinku 1, 2, 3, 4 näin poispäin. Edetään tohon suuntaan lähtiessä. Heitetään semmoset niinku hyvännäköiset lumikökkäreet tuohon päälle, että kaikki tietää, että siellä on käyty ja sinne ei kannata mennä. Lapio on merkkinä, jos tämä saniteettitila on varattu. Kaikki tietää jo tuolta asti, että siellä on joku hommissa. Veskipaperit kerätään talteen tai poltetaan tai... Mä auttaisin, mut jäi lapio matkasta. No niin, ei mitään. Joo. Eikö mulla tää kamera ei pysty? Jatkakaa. Eero, missä niitä talvikiiloja on? Jos kastiketta on liikaa ja sen takia pastaa tulee vähän, niin eihän se vetele. Vai siis, Niin. siis pastahan on se ruoka. Niin jos ei se vetele. Ei vetele. Ei vetele. Niin tohon ne. Ei se voi mennä niin, että kastiketta mitä enemmän, niin se on jotenkin kääntäen verrannollinen. Jep, sehän menee samassa suhteessa. Asia, josta kastiketta olisi tosi paljon, jos pastaa ei olisi yhtään. Mutta mä sanoin, että näinkään voi ratkaista tätä. Ei tätä voi sekoittaa vielä. Miksi nyt pitäisi laittaa vettä? Niin. Ja siis, miksi mä oon näistä puikoissa? mulla on paljasjalkalenkkarit jalassa. Tällaiselle tyypille annettiin niinku ohjat. Pastan täytyy olla veden alla, jotta se voi keittää. Kannattaa sekoittaa ihan pohjasta. Tästä Mikko ei hautaudu.
harjat. Toivottavasti takaisin. Voisiko ne kyllästää jollain? Täällä veistellään tämmöstä lusikan aihiosta vähän pidempää versiota, mikä mahtuisi mun ruokatermonin pohjalle asti. Että tää ei ihan, tässä menee vähän sormet sotkuun, kun sieltä koittaa nokkia viimeisiä jämiä. Saisi siis yhden lounaan syötyä tästä. Laitoinko se puolipitkät karvat? No laitan puolipitkä. Miten menee? No kyllä aika huonosti nuo jäiset kohdi pitää. Täytyy vähän solata. Mä katsoin, että tästä ne voi olla välillä vaikeat, mutta... Yeah. Ja alaspäin tulee olla aika vauhtia. Joo, mä luulen, että mä kävelen suurimman osan tästä juhlassa. Ei ole ihan kivillä, mutta aika sellaista aaltopeltiä. Ei ole jäätäkään. Sitten tulee aika hurjia lumilippoja. Mutta turvallisuus ensin, että ei mitään riskille meininkejä. Jep, ei todellakaan. Niin pysytään siellä keskellä, ettei mennä tietenkään tälle laidalle. Täällä on jännitysnäytelmä. Tuolla on Mikko, Lari ja Julia Jyrkänteen reunalla valitsemassa laskulinjaa. Me seurataan täällä silmätarkkana, että miten nämä kokeneet konkarit täältä tulevat sulavasti alas leiriin. Otetaan nyt zoomata. Mut tuolla ne on ton taimaisen vuoren siitä puolet alaspäin. Siinä on semmonen jyrkkä kohta, niin siinä arpovat, että mitä tekee. Katsotaan lähempää. Vähän ylemmäs. Vähän alemmas. No noin pisteet tuolla keskellä. Hienosti meni kaikilta. Täältä tuli pikku uploaditkin. Pistikö pikku tapukset? Pikku taputukset kaikille. Sieltä ne sankarit saapuu. Näyttää onnelliset. Näyttää kyllä. Oli tää aika siistiä. Komeasti meni. Oikein lumipöllys. Oli hieno lasku. Jyrkkä kuin mikä. Se oli ihan jostain laskufilmeistä noita laskut. Se tuntui semmoiselta Big Mountain laskulta ihan isot linjat. Varsinkin kun Mikko meni, niin Mikolla oli oikein isot linjat. Se oli hyvää lunta. Mikko veti siellä aika kovaa. Muut vedit vähän silleen leveämpiä ja Mikko veti vähän silleen enemmän täysiä. Full sen. Tuossa otettiin riskejä, sitä analysoitiin ihan hyvin ja kaikki on kunnossa. Voi miettiä jatkossa mitä haluaa, mutta silleen hyvä laskuhan se oli. Ja sitten puhuttiin siitä, että mitä kaikkea hyvää oli. Niin mä olin ihan tyytyväinen siihen, että mä päätin mennä kovaa, isomman linjalla.
se onnistui kaatumatta. Sitten mä olin tyytyväinen siihen, että niinku tämän repun kanssa kuitenkin pystyi tekemään ton laskun. Siis tää on niinku 100 litran rinkka tyyliin. Ei taas 188. Sitten kun Markus kysyi, että mitä kaikkea täällä on. Tässä on nämä kiipeilyhakut. Mulla on vettä, kiehuvaa. Täällä on tämmöistä ihan perus, näähän on kevyitä kuin mitä. Tämähän on ihan kevyt. Joo. Suksikramponit, tarpeelliset. Lämmikettä, toppahame, liivi. Tää on mun lempiliivini. Tää on tosi kiva. Sitten oli lounas. Edelleen Essentialia tulee tää vähän seikkailullisempi, mikä on vähän overkilli. Siis kiipeilyvaljaat, mutta ei näy paljon paina. Kiipeilyraudat. Painavin asia, 60 metriä köyttä. Tää on huono köysivalinta tänne. Patukoissa olisi voinut vähän niinku keventää, että näitä tuli vähän paljon. No vähän tulitikkuja ja vähän jotain pikkunarua. Siis lähinnä se nyt tulee niinku noista se paino. Sukset on kevyet. Sukset on kevyet. Nää on kevyet. Ei tää nyt ihan perusvarustus ole. Tää oli tämmönen seikkailuvarustus. Jos toivot leimahtaa, että voisi vetää kannen kiinni, niin sitten se vaan liekki sammuisi tai se ainakaan ei polttaisi mitään. Ja sitten sä voit ottaa tuon homman ja heittää sen vaikka helposti pois. Tuohon Mikko teki alkuperäisen reijän, ei löytynyt vettä. Sitten se alkoi kaivaa vierestä tunneliin. Ei sielläkään mitään vettä tullut vastaan. Mut lotina kuuluu edelleen. Se menee varmaan jossain kivesisessä. Päätetään lähteä tonne kertoa tuota Peltsan massiiviin. Ei kuulunut alkuperäiseen suunnitelmaan, kun siinä näyttäisi olevan semmoinen aikamoinen nyppylä, mistä pitää päästä alas. Näytti aika jyrkältä. Ja pohdittiin, että ei ole varmuutta, että pääseekö siitä ahkioilla, niin ei lähdetä kiertämään, mutta toissapäivän iltapäivällä tuli semmoinen rajavartiomies, ajeli kelkalla vastaan ja sanoi, että kysyttiin, että pääseekö sieltä ahkioilla, niin sanoi, että jättefint, pääsee, että siinä on vähän vaan tällaista, että pitäisi päästä hyvin, niin lähdetään nyt kattelemaan. On tää kyllä aika hikistä puuhaa tää ylämäkeen meno näin. Ahkio on vielä tosi painava. Vähän tämmönen
harvaampi keli tänään. Pidetään tuommoinen lounastauko tuossa ennen alamäkeä, joka on aika tiukka. Käydään vähän katsoa, että miten se laskun pääsisi turvallisesti. Varmaan sukset pois tai joku vetää köydellä perästä. Mä uskon, että me se päästään ihan hyvin. Täällä on semmosia erikoismiehiä matkassa, niin kaikki järjestyy ja naisia. Mä laitan suoraan suosiolle jo sukset tuohon ahkion päälle. Osa menee suksilla, osa lähtee kävelemään. Varmaan ne, jotka menee suksilla, niin loppujen lopuksi päätyy kävelemään. Mennäänkö alas asti sukset jalas vai? Mennään. Mikko otti tossa joku pienen kannustavan ja... Ne käy. Ei varmaan mitään hyvää. Tuo on ihan sikajyrkkä mäki. 45 tai jotain. Huhhuh. Laskijatkin joutuu laittaa sukset. Toikin näyttää hyvältä tyyliltä. Huhhuh, on kyllä aika jyrkkä. Siinä oli kyllä tiukka mäki. Ihan sairaan jyrkkä. Kyllä tuntuu polvista toi jarruttelu. Ja vaan noin. Niin, olisi ehkä pitänyt kääntää ahkio siihen eteen ja laittaa. Ihan hauska. Oi. Minne menee? Ei hitto. Mennään. Sain ahkionkin. Meidän lähteä tonne. Ei vitsi kun hapottaa. Tällainen joen uoma. Olisi jatkanut vaan sinne matkaan. Huhhuh. Te löysitte vettä ilmeisesti. Löydettiin vettä. Mini El Capitan, Joo. mini puro, supermaisemat. Sitten mua ainakin hotsittaa päiväretkikohteena, ihan kävellenkin pääsee. Laaksoa pitkin tonne huipulle, mistä näkee jäätiköt, se on aika loivaa. Myyty. Mennään sinne. Lähdetään katsoa, jos tuolta löytyisi vesi. Ainakin joki siellä on. Saa nähdä, miten helposti saa vettä. Mikko sinne meni ja tekee jotain rappusia. Kyllä siitä vedet saa ainakin. Palakpaneeria. Tää kilkuna. Kiitos. Siis eihän tästä lähde vielä ollenkaan, vaikka me otetaan kuksallisesti. Mikä se vihje siis oli? Kurkisteleva myyrä tulee kolostaan takanani. Miten toi sauva on? Avaa minut. Onko se joku koodi? Arvotus. Pitäisikö me Vai joku takakansi auki. Onko siinä kännykän takapuolella jotain? Avaa minut. tekstissä. Hei! Niin mä sanoin, että varmaan se kansi. Se on toi meidän joki.
Se, kun Lari kävi tuolla hiipparoimassa. Niin Siellä joella. Jaa. On hurjan jännä tällainen aarrejahti käynnissä täällä. Lari on tehnyt meille radan ja mennään ympäri pimeätä metsää. Nyt me lähestytään Lähdin matkaan Alavirtaan. Alavirtaan. Meidän saa varmaan kaivaa. Katsotaan eka, onko siellä piippari. Piippari. Search modeen. Toi tää kauhean Siinä. Noniin, siitä voidaan kaivaa. Sä tökkäisit sitä vaikka silmään. Varmaan aika onnellinen, jos sä tökkäisit silmään. Niin. Wow. Jatkuuko? On! On ihan lumissa. Wow! Hyvä te. Hyvä Lari. Hyvä Lari! Eikö me nyt tosta otettu, kun toi on löydetty? Molemmat. Mahtavaa! Olipa hauskaa. Kehtolaulua vain on ne Lapin lapselle. Lähdettiin päiväretkelle, käydään tuossa takana olevassa laaksossa. Laskijat menee sinne ihan huipulle asti ja me varmaan Saarankaan jäädään vaan sinne laakson pohjalle ja syödään lounasta, käännetään takas, koska taka menee niin jyrkäksi, että sieltä ei näillä tunturisuuksilla kovin mukavasti pääse alas. Ei ole tuossa rinteilyttää oikein lunta, niin ei pitäisi olla mitään vyöryriskiä eikä täällä ole satanut yli viikkoa mitään ja toi on tosi kiinteä pakka kokonaisuudessaan. Ei ole yhtään vyöryä nähty täällä eikä mitään humahdusta kuultukaan, että on tosi stabiili tilanne. Mutta aika jyrkkiä noi rinteet tuolla on, pitää olla tarkkana. Miksi tää on hyvä kohde meille nousta? Ensinnäkään nousukulma ei ole jyrkkä, missään vaiheessa ei mennä yli 25 asteen. Päästään suhteellisen turvallisen etäisyyden päähän näistä seinämistä ja päästään tämmöisellä harjantetta pitkin tässä. Siis tämmönen spontaanisti löydetty paikka tämmöisellä näkymällä, siis nolla riski, niin on tää harvinainen. En olisi itse uskaltanut tulla tänne, mutta teidän kanssa. Sinne noin laskijat nyt lähti. Ne kiipee tosta tonne vuoren päälle ja sitten varmaan laskee joko tästä tai viereisestä laaksosta alas. Tässä on luonnon oma lumipallo. Mä huomasin se ja sitten mä laitoin sen vierimään, niin se vieri joku melkein 100 metriä mun vieressä. Niin katsotaan lähteekö se tähän matkaan taas mun kanssa. Noniin. Jäinen pohjoistuuli soi, myös itkee sana. Laidada, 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 laidada.
Karvinon mukaan luvattu tuulisempaa ja ei kuitenkaan niin huonoa säätöä, että ei voisi edetä, niin kierrellään tätä Peltsan massiivia ja etsitään seuraava hyvä, kiva leiripaikka tuolta. Tiedättekö te, onko tää mökki auki? Mun mielestä nää aukeaa vasta niinku tän kuun lopussa. Mä oon vähän niinku haaveillut, että en kävis. Okei. Pääsee käyttää koko kumiasua. Pysyy kuivana. Mutta oliko meillä toiveita tästä päivästä? Vois kyllä edetä vielä. Ei kyllä varmaan pakastu ihan hetkeä. Oli vähän raskasta tää hiihto, kun kertoi tollaset paakut. Jep. Tänään neuvoantavalla kahveella meillä on yllätystarjouluna erittäin tiukkaa sinihamajuustoa ja semmonen 10 vuotta kypsytettyä briitä ja ritz-keksejä sitten alustana. Näillä mennään nyt. Ja funlightia juodaan tästä pullosta. Ihan tiukkana vaan. Se on 2 narua. Ensimmäinen kysymys. Miten nää yhdistetään? Toinen. Miten mä yhdistän narun tohon niinku järkevällä tavalla? Paalusolmu. Paalusolmu on molempia. Paalusolmu. Mä en halua mitään brassailua. Enkä sano, että se brassailu, mutta mä haluan semmosia, mitä ihmiset oikeesti tekee. Rupees tekemään tollaista myrskys. En usko. Ai niin, on toi telttasolmu vai? Ei, kun tuplauni. Mutta käytetään, jos sä haluat 2 eri siimaa yhteen. Mut verisolmu on vielä parempi. Mä kiinnostuin siitä paalusolmusta. Siihen on hyvä muistisäätö. Mun sormi on se, mihin sitä halutaan niinku laittaa kiinni. Niin sä teet tohon tommosen. Pitää ymmärtää, voi tehdä myös toisinpäin. Mä saattaisin pudota jo siinä lähtöasetelmassa. Niin, se vois. Tavallaan lähdetään anna siitä, se kun meillä on joku juttu, jonka ympäri ensin pitää mennä. Niin. Mä pysyin tossa kärryillä, mutta tavallaan... Tää on se, minkä ympäri sen teet. Niin toinen menee tän. Ja haluan antaa tässä huomioon. Tässä on nyt se lampi. Tää on käärme. Täällä on meidän puu. Niin sen puun täytyy olla tän niin se alempi nauha tässä lammessa, koska muuten kun se kiertää sen, niin jos sä kierrät tän, niin sittenhän se aukeaa. Käärme nousee lammesta, kiertää puun ja palaa takaisin lampeen. Jos tähän tulee kiristystä, se kiristää tätä solmua. Mut se ei kiristä sitä silmukkaa. Niin, Ei, se on se mitä halutaan siinä. Mikä toi oli? Zeppelin solmu. Okei. Ja saa 2 ilmalaivaa yhteen. Esimerkiksi. Eli sulla oli 2 rinkulaa, mistä toinen ne meni eri päin. Tää tuli täältä ja tää täältä. Toi on tyydyttävä. Se ei niinku liian mihinkään. Ei, kysymys numero 3. Mulla on 1 naru. Miten mä teen siihen semmosia lenkkejä?
Alppiperhonen. Alppiperhonen. Tehdään 8-muotoinen lenkki tähän. Tää pää menee täältä alta. Täältä ylös. Voi laittaa vaikka sormen tähän, että pysyy toi alempi lenkki tossa. Sitten on tästä. Valmis! Ihme mies. Näytä uudestaan. Niin tää on vähän haastava. Mutta nyt kun meillä laitettaisiin nää keskenään vaan kiinni, niin siitä tulee tämmönen... Siitä pitäisi tulla kiristyvä tähän niin kun... Nää laitetaan sulkkarilla kiinni, jotta se ei lähde aukeaa. Mutta onks niinku solmu tai mikä jos tarvii sulkkarilla laittaa 2 narua kiikasta? Jos mulla on sulkkari, niin mä saan ne kyllä. Lähettiin siitä Teero oli silleen, että mä haluan oppia joku yksinkertaisen solmun, millä saa 2 asiaa yhteen. Nyt me tarvitaan sulkkari ja... Toinen on sit vaan niinku... No niin. Sitten puuttu se rentous, nyt se oli vaan semmonen. Jep, just näin. Sitten oli heti stressiä, kun alettiin kuvaamaan. Mikä toi on? Mitäs tässä on? Kinnarin höyryttämättömiä kaurahiutaleita, vadelmajauhoa, kuningatarhilloa, marja assortment, lajitelma marjoja. Trangi on tämmönen pattila, luha, kupilka, Motonetin pilkkihanskat, Patagonian nano, tämmönen tonttulakki. Siinä oli aika kattavasti, että mitä siinä on. Puolalainen tämmönen emalini. Mennäänkö halki tosta vai mennäänkö alempaa? Ei ehkä vähän alempaa. Ei tarvitse sitä hyvillä. Meillä ei ole ihan niin 50-50. Ollaan täällä huipulla. Tää on tämmönen keltainen rajapyykkikivi.
Mikäs tässä on homman nimi? Me ollaan nukkumassa lumikuopassa ja päästään ihailemaan samalla revontulia. Näyttää aika mukavalta. On kyllä tosi mukavaa. Hyviä unia sinne. Kiitos. Aamulla nähdään. Aamulla nähdään. Mullakin on kuuma. Kyllä mun niskassa jotain. Mä pystyn nostamaan päätä ylös. Huomenta. Huomenta. Miten meni yö? Ihan mukavasti. Kyllä tässä nukkuu ainakin yhtä mukavasti kuin teltassa. Näyttää ihan lokoisalta oltavalta siellä. Joo, oli jopa kuuma. Kyllä siinä hetken ehti tähtiä katsella. Sitten kyllä simahti. Eka me pohdittiin, että tänne, mutta sitten tästä ei näy Parrakselle, kun tässä on tää lassavarri edessä. Niin jos nousisikin tänne puolelle, niin sit tosta näkis Parraksen huipun ja sit näkis tän massiivin tässä. Nyt alkaa vihdoin tuntua ahkio kevyemmältä. 10 päivää siihen meni. On tässä vähän hetken odoteltu, että milloin se alkaa luistaa silleen mukavasti tuolla perässä. Tänään nyt ensimmäistä kertaa. Tuossa on ollut aika painava. Ollaan saatu appelsiineja ja mandariineja ja veriappelsiineja, mokkapaloja ja kaikkea mahdollista. Niin välillä on parempi vaan pysyä hiljaa. Sanotaan, että hämähäkki on aina metrin päästä jotain. Metrin päässä on hämähäkki aina. Metrin päässä? Joo. No, nyt ei oo ainakaan metrin päässä. On ihan varmasti. Mä en väitä niin, mutta mä luulen niin. Jos nyt mietitään ihan tätä Reiman Racing asua. Jos ero on metrin päässä, niin hämähäkki on metrin päässä. Metsi hiuksissa. Eihän ne nyt lennä. Voi ei. Katkera kalkki. Come on! Come on, come on! Leiri pystyyn, brunssipöytä. Lumen keskellä tää retkikunta on, kuin pientä suurta perhettä. Kuka kokee saaneensa vähän? Mä tartun tilaisuuteen. Tässä on tämmönen virtaava joki. Mennään vähän tonne tästä aukealta pois tonne eteenpäin vähän suojasavampaan paikkaan ja siihen leiri pystyy. On kyllä niin eeppinen maisema, että ei voi tän ohi hiihtää. Maa. Ei tuu onneksi syvempää. Mua vähän pelotti, että tuleeko tästä semmonen 3 metrin kuoppa mistä. Minä vaan hukkuu, kun tässä vaan tällaista sokerilunta.
vaan vajoaisi. Veteen voi. Mut siinä yleensä mä laitan kädet eteen. En oo kyllä hypännyt silleen pää edelle, että ois löytynyt tälleen. Mitä sä Heidi teet? Teen käytävää. Se yhdistyy noiden käytävää. Siellä on toinen käytävä. Suoraan brunssipaikalle. Kyllä. Kätevää. Sillä käytävien verkosta. Käytävä verkosto jatkuu. Vielä on matkaa illalliselle. Pebblei. Onko kuivapuku edes semmonen? Mut semmonen, joka näyttäis vähän niinku noilta teidän untsilta ja sit se on semmonen pieni ja sit tohon puhaltais niin selkä täyttyisi ilmalla. Michelin puku. Niin, mä en tiedä miksei se voisi olla mahdollinen. Joo, se on. Ei oo näkynyt. Klemetyyliitä voi pestä ikkunoita ja mattoja ja joskus myös käyttää tommosessa. Onks toi marinoija? Mä haluan ainakin ajatella, että se on. Mä kutsun sitä marinoliksi. Missään ei mainita, että se olisi marinoli. Marinolla taitaa olla joku kauppa nimi. Me nähtiin tommonen porukka hiihtäjiä tässä ihan meidän leirin lähellä. Ja Lari ja Julia, jotka oli menossa tonne laskea mäkeä, niin oli jututtanut niitä. Ja ne oli ilmeisesti ankarat avotunturit. Ihan leiriytynyt tuohon ihan meidän lähelle. Käydään vähän morjestaa. Hauskaa vihdoin törmätä nyt niihin. Aina ollaan samassa paikoissa tuntuu ja samaan aikaan. Nyt ensimmäistä kertaa sitten varsinaisesti törmätään. Törmättiin Ankarin ja avotunturien korpiaakkoon ja Ankarin ja avotunturien legendoja. Niillä oli 14 tyypin seurue. Täällä me viikon reissu ja kiertää 3 valtakuntaa ja sanoi, että Sarkin reissu oli mennyt hetkestä täyteen. Että talvivaelluksen suosio on kyllä selkeästi lisääntynyt. No on nyt joka reissulla ollut melkein samoihin aikoihin samoissa paikoissa kuin me. Kumpi seuraa kumpaa? Niin, kumpi seuraa kumpaa. Nyt vihdoin kohdattiin. Se oli ihan huikeeta. Oli hyvä vai? Oli aivan huikeeta. Me käytiin tuolla huipulla. Okei, oliko hienot maisemat? Oli. Eeppinen reissu. Siistein nousea laskukokonaisuus aivan. Wow, siistiä. Elämys. Tää alkaa olla valmista. Mä sain tänään olla reimahyliä. Nyt on lämmin. Tässä on 6 kerrosta plus tää reima. Eerolainen stakki. Oli vähän kylmä. -15. Niin ei edes niin, oikeasti niin kylmä, mutta tuli kylmä. On nyt on lämmin. Niin me lähdettiin tonne, mikä se vuoren nimi on, Moskankaisa, uomaa pitkin. Tultiin siihen ihan vikalle seinälle ja nähtiin semmoinen kohta, mistä näytti siltä, että päästään ongelmitta ylös. Ja lähdettiin sitä skinnaamaan, kunnes me sitten jossain vaiheessa tajuttiin, että nyt ei oikeastaan pääse enää ollenkaan. Ja Lari oli mennyt vähän sieltä vasemmalta ja
potkinut vaan monoilla ne askelmat siihen rinteeseen ja sitten mä rupesin tekemään samaa, mutta sitten mä tulin sellaiselle silleen, että mä en saanut potkastua siitä läpi. Ja sitten tuli vähän sellainen jännä, että tämä ei ehkä ole ihan superhyvä. Ja sitten mä rupesin traversoimaan sinne Larin askelmille. Kyllä mä vähän mietin, että mitäköhän mä oikein tehdään. Oliko pikkutuhmaa vaan ja vähän sellaisen keskikokoisen tuhman puolelle? No, ehkä keskikokoisen. Tai se oli stabiili se rinne, mutta sitten lähtökohtaisesti noin jyrkän lumirinteen konttaaminen ylös. Ei ehkä. No miten muuten vankartavotunturit on aina samoissa mestoissa? Mikä tää juttu oli? Niin. Kysyittekö te? Ei kysytty kyllä, miksi ne on taas täällä. Oletteko te kattoneet, että ne on tulossa tänne tai jotain? Ei. Me ei kato. Et viime vuonna mä tiesin, että menee Sarekkiin, mutta silloin oli viikkoa tai 2 meitä aikaisemmin. Niitä ette viime vuonna kohdannut niitä kuitenkaan. Ei me viime vuonna. Ei ole koskaan. Se oli se Kebnekaisa, kun ne oli samaan aikaan. Täällä on meissä tämmönen. Tää ote on tämmönen. Muista mitä Eero sanoi. Kädet on tärkeimmät. Se mitä suu tekee on toissijasta. Wow. Eero ja Heidi nukku tuolla nöpön päällä. Miten meni yö? Hyvin. Ajoittain tuuli aika kovaa, niin tuli vähän kylmä, mutta muuten se nukkui kyllä hyvin. Ja siis siellä tuntui, että siellä oli kyllä lämmin. Tässä lämpimämpi kuin se tässä alhaalla. Oikeesti? Joo. Et ei ollut kyllä yhtään kylmä yö. Joo. Mutta ei toi ehkä ollut niin kylmä yö meilläkään silleen, niin, mitä se oli luvannut, että piti olla osittain makuupussi auki taas. No niin. Mä yritin mennä sinne. Ei se kyllä tuntunut miltään -19. Mutta aika hurjaa tällaisessa lumisateessa tuisku se tuulessa. Niin, oli aika levottomia unia. Joo. Ja se oli vähän jännää kyllä. Me nukuttiin aika silleen tuossa reunalla. Jos Eero olisi lähtenyt yhtään kääntyä vasemmalle, niin se olisi kyllä tullut alas. Okei. Okay. Mä en tiedä, onks musta siihen. Tää on aika jyrkkä rinta. Jep. Niin toi näyttää ehkä paremmalta toi Larin reitti kyllä. Oli kyllä aika brutaali nousu tästä Pältsästuukanista tätä kelkkauraa. Aika tiukkoja nousuja tästä pari kappaletta. Ja jo 240 metriä ollaan tultu ylös ja nyt onneksi ei ole enää pari sellaista lyhyempää nousua ja muuten on laskuvoitto tästä Kilpisjärvellä asti. Onko se ollut kevyttä? Oli kyllä tosi kevyt ylämäki. Kavereista oli kans vähän apua, niin kyllä sieltä noustiin. Nukut sä silleen, että sulla on pää makuupussin hupussa ja sit sä meet retkityyn?
Kilpisjärven lähestyessä mieli alkoi mennä haikeaksi uskomattomista maisemista huolimatta. Taas yksi reissu oli tullut päätökseensä. Päällimmäinen tunne oli kuitenkin kiitollisuus. Mut se on helpompi se havainnollistuu, kun katsoo, kun sä hiihdät. Kiitollisuus siitä, että oli elämässä mahdollisuus tehdä tällaisia reissuja. Ja kiitollisuus siitä, että oli elämässä tällaisia ystäviä, joiden kanssa jakaa nämä muistot. On toi kyllä aikamoinen toi barras tossa iltavauringossa. Oikein kunnon kruunu tälle hiihtovaellukselle. On nää kyllä hienoja reissuja. Paljon hyviä muistoja syntyy tänä aikana.